kun tollasen biisin laittaa soimaan, niin voi hyvinkin käydä sillä tavalla, että studion summonoituu sillä välin wrestlingin stube, supertähtiä. Ja niin on käynyt tälläkin kertaa. Tervetuloa Radio Helsingin vieraksi Michael Starbuck Majalahti. Kiitos, kiitos. Kiva olla. Onko tota sun äiti koskaan neuvonut vetämään jotakuta päin näköä? Ää, äiti ei niinkään, ei myöskään isä, mutta oma niin sanottu common sense on joskus kyllä kehottanut. Kerro hei Starbucks, hieman sä olet ä, suomalaisen wrestlingin pioneeri. Aha. No mitäs kaikkea nyt on tullut tehtyä? Mitä pokaleita, mitä titteleitä, mitä sudenpendomerkkejä on kertynyt? No si niin, 25 vuotta laissa maailmanlaajuisesti ja tota, 22 maata, neljä mannerta, kolme kertaa Euroopan mestari entinen Pohjoismaiden yhtenäinen mestari, kaksi kertaa Italian mestari, entinen Brittien mestari, kaksi kertaa Japanin mestari, hallitseva Saksan maailman mestari, äh, Saksan mestarina oltu ja totta. No siinä on nyt ainakin muutama pari ihan M M alkuun. Mä, mä unohin jonkun siitä, mutta ei ole. Joo, joo, joo. Näitä on kuitenkin kertonut hyvin paljon ympäri maailmaa. Mutta nyt keskitytään Suomeen, sillä perjantaina... Ja hei, viisi Suomen mestaruutta. Viisi Suomen na, mestaruutta. Na, Varmaan lisää, ehkä tulossa vielä jonakin päivänä. No niin, mutta siis tämän viikon perjantaina Sirkuksessa kerro, mitä tapahtuu silloin. Sirkus, kyllä joo, 22.3. Nyt tänä perjantaina on Pohjoismaiden suurin koskaan järjestetty amerikkalaisammattipainitapahtuma. Eli kansainvälinen koitos, jossa on kymmenen eri kansakuntaa kehässä. Seitsemän tuliterä kivikovaa matsia. Ja koko ilta näytetään livenä ISTVllä myös, että siis se on valtakunnallista näkyvyyttä. Ja todella, siis nyt puhutaan lajin parhaimmistosta. Mies- ja naispainioita ympäri Eurooppaa. Kymmenen maata tulkaa paikalle, nimittäin Ticketmasterista saatte liput. No millä lailla tämä, sitten merkittävä askel suomalaiselle wrestlingille? Miten tämä on iso? Se on kuitenkin valtakunnallisesti näkyy jo netissä, mutta mitä kaikkea muuta? Mitä tästä odotetaan, että tuleeko laji leviämään nyt suuremmin vielä suomalaisten kansan tietouteen? Pakkohan se on levitä siksi, että porukka koko ajan etsii sitä uutta ja jännää me eletään sitä aikakautta, porukka haluaa aina uutta ja jännä. No hei, lätkä on nähty tuhat ja sata kertaa. Nähdään taas toukokuussa. Niin, ja Formula 1 nähty, nähty, Popera Keikalla nähty ja kaikkea tätä muuta. Se on niin nähtyä jo. Ammattipainia. Sitä ei juurikaan ole nähty vielä. Paitsi Sky-kanavilla aikoinaan Mmm, porukka muistaa Hulk Hoganit, Macho Manit, Andre the Giantit, Ultimate Warrior. Ne muistaa lämpimä, lämpimästi oikeasti. 90-luvulla ne muistaa Eurosportilla New Japan Pro Wrestling tuli ja WCW, Diamond Dallas Page, Sting. te Lex Luger, Rick Flair, kaikki muistaa. Hei, ja sitten tuli 2000-luvulla sitten, kun sub vielä alkoi näkymään, niin WWE Smackdown, joka oli yhtä suosittu kuin Conan O'Brien. Eli, eli porukka muistaa ja ne muistaa lämmöllä, mutta nyt tämä tuodaan teille suoraan nenän eteen. Tänne Suoman, Suomen Pohjalan permannoille niin isosti kuin maailmanluokan stagella voidaan ikinä tuoda. Ja siksi, siksi tämä tulee leviämään, siksi että tämä on uutta ja jännää ja tämä on räätälöity. Äh, siis ajattelen nyt järjestänä. Jos sinä haluat niin oikeasti wrestling show, niin mä voin tarjota slam wrestlingin kautta sulle mittatilauksena juuri semmoisen shown, mitä sä haluat, semmoisia ukkoja, semmoisia gimmoja painimaan, jota itse voit päättää ja voit niinku määritellä. Tämä on ihan mieletön palvelu ja tätä siis perjantaina luvassa, Mutta käydään vielä ennen kuin mennään tuonne Jenkkien puolelle, keskustellaan tietysti vähän WWEstäkin, niin puhutaan ihan tästä suomalaista wrestlingistä näin yleisesti, millaista se siis on, kuinka isosta yleistä nyt tähän mennessä me puhutaan? No siis itse kun olen lajin pioneeri tässä maassa, niin tota, nyt tällä hetkellä sanotaan, että tota, ainoa suomalainen niin wrestling-liitto, voisi sanoa tai tämmöinen sporttiklubi, joka on olemassa, niin on tämmöinen kuin FCF Wrestling tällä hetkellä. Ja ne ovat niin kuin pääsääntöisesti vaan keskittynyt tähän PK-seudulle. Ja taas mua ei taas kiinnosta pelkä PK-seutu. Mä haluan koko maan. Niin, sä oot tosiaan kiertänyt ympäri maailmaa. Missä kaikkella, jos nyt unohdetaan Jenkit ja vaikka Japani, niin missä wrestling on todella selvästi pinnalla? Meksiko. Se on kansallisurheilulaji siinä, siinä Tämä. maassa. Se on Lucha Libre. Sitten Japani, ihan mielettömän suosittu. Öö, Yhdysvallat totta kai Briteissä, tällä hetkellä Englannissa äärimmäisen kovassa vedossa ja ollut siis, se on pit, pitkät perinteet on lajilla, niin, niin, öö, siis Englannissa. Kyllä. Mutta kuitenkin niin Saksassakin yhtä lailla, siis kovassa vedossa, todella kovassa. Kyllä ja VVH on nyt aloittanut myöskin, tai heillä on ollut pidempäänkin, mutta on myös aloittanut ihan vakituisen brittiohjelmista. Kyllä joo, WWE NXT UK ja se on tosissaan, mä, ne, mä sanon tai salli mun sanoneen, tämä on alkua sille, että WWE haluaa äh, laajentaa Eurooppaan. Ne haluaa siis tehdä eurooppalaisen divisionan, ei pelkästään britit. Niin, tämä on yksi asia, mikä varmaan on yllättänyt aika monet, sekä ihmiset, jotka seuraavat aktiivisesti Suomessa wrestlingiä, että ne, jotka vaan muistavat sen. Mm. Että VVH on tulossa myöskin Suomeen livenä paikalle toukokuussa. Kyllä, ja mä oon siinä muun muassa niin, siis suurlähettilääksi valittu. Kyllä, uskot sä, että se on juurikin tämän takia, että olet laajentamassa, että he uskaltavat tulla Suomeen, vaikka ei nyt olekaan mitään TV-lupia tällä hetkellä, vai mikä tässä on taustalla, että on luottoa siihen, että nyt kannattaa iskeä Suomeen pitkästä aikaa. Sitä on kymmenen vuotta, kun VV on viimeksi täällä käynyt. Mä en tiedä, onko se justiin se, että tällä hetkellä niin kun koko maailma roikkuu netissä. Eli, ja myös VV. Ja VV, kaikki. siis koko ajan, niin porukalla ikään kuin älypuhelin hitsattuna niiden sormiin kiinni ja se ei lähde siitä millään. Että ennemmin ne on syömättä, juomatta ja kusematta kuin se, että ne on ilman älypuhelinta. Se sopii näihin kaikkiin mukaan, mitä juuri niin, mainitsit. Kyllä, kyllä. Niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että tuota VVEkin ymmärtää meillä eletään digiaikakautta ja digissä niin se on aina läsnä se internetin ihmeellinen maailma, joka niin kuin, sitten se kattaa ihan kaiken. Ja silloin porukka, kun etsii sisältöä niin, niin, ä, netistä, niin ei tarvitse enää etsiä kanavilta. Ei sun tarvitse odottaa, että TVstä tulee tiettyyn aikaan yhtään mitään, vaan sinä saat network-tilauksen tehtyä tai suoran kytköksen saada niin, niin, erinäisiin paini- tai restinkiin liittyviin asioihin suoraan internetissä. Täten ollen niin kuin esimerkiksi että Suomessa on hirveän monta YouTube-tilaajaa VVN-kanavalla. Kyllä, ja VV Network siis tosiaan on VVn tällainen oma striimauspalvelu, vähän sama tyyli kuin mitä nyt on vaikka Netflix tai HBO tai Just, mitä ikinä. Kyllä. Ja se oli myös mulle sellainen, että kun mä tajusin, että hetkinen, että YouTubestahan mm. näkee näitä Ravia SmackDownin jaksoja mm. nykyään, ja mm. nämä pay-per-viewit, eli nämä kuukausittaiset maksulliset tapahtumat, mm. niitä oli aikanaan varmaan aika hankala nähdä mistään, koska ne oli keskittynyt tähän amerikkalaiseen kaapeli mm -mm. maksutilauspalveluihin ja nykyään sä näet nekin myöskin suoratoistona tämän WWE Networkin kautta, ja se on kyllä, mä uskon, että se on myöskin niin kuin nostanut, ei pelkästään Suomessa, vaan varmaan myös muissakin maissa aika mm. paljon taas niin wrestlingiä pinnalle. Ja se, mikä on myös nostanut wrestlingiä viimeisen, sanotaan, parin vuoden aikana, mä sanoin, että muutama asia niin kuin omassa kiikarissa, mitkä on niin oikeasti nousee pinnalle. Yksi on se, että MMAsta ja UFCstä on lähtenyt tosi monta ottelijaa WWEn ja ammattipainin leipiin. Matt Riddle, Ronda Rousey, Shayna Baszler, Ynnä muuta, ynnä muuta. Taas kun ammattipainista on lähtenyt MMA-maailmaan useita, puhumattakaan niin kuin useita vuosia sitten Brock Lesnar, mutta sitten niin muun muassa Batista on lähtenyt, mm. siis Bobby Lashley on lähtenyt ja, ja useita tämmöisiä, siis puhumattakaan, että mitä oli 10-15 vuoden takaa, kun nämä sitten erinäiset tota, Japanissa painineet tota, ulkomaalaiset starat, jotka oli Bob Sappia myöten niin entisiä vapaa Niin siis että, tässä tämä crossover potential tai crossover appeal on, on valtavan suuri MMAn ja wrestlingin välillä. No se on tosiaan sellainen asia, minkä saattaa nykyään huomata, että nythän myös esimerkiksi McGregorista on huuttu, että hän olisi ehkä siirtymässä UFCn puolelta mm -hmm. ja varmaan niitä huuja liikkuu ja se on just tämmöistä nettiä juttuja, juu, että juu, juu. tavallaan sä voit olla vähän koko ajan siellä sisällä, että mitä siellä oikeasti tapahtuukaan. Mm -hmm. Jos nyt katsoo tänä päivänä vaikka WWEtä, niin mikä on se ero, minkä sä uskot, että katsoo huomaa ensimmäisenä, jos nyt muistaa sieltä jostain 2019-luvulta, että on silloin seurannut? Mm niin mikä on muuttunut eniten? Se, että me eletään P, P, PG, PG-aikakautta tällä hetkellä, se, että tämä poliittinen korrehtius, mikä on oikeasti kirosana, se on, se on hirveä hapetus tälle yhteiskunnalle ja hapatus ylipäätään. Ja tota, se, se, on niinku, wrestlingistä on tullut hirveän sisäsiistiä, niinku nykypäivän VV-tuotteesta verrattuna esimerkiksi Attitude Eraan, mikä oli 90-luvun loppua. Se oli silloin, kun oli Stone Cold Steve Austin oh, ja Undertaker yeah. ja Triple H. Ja, ja... Sable. Ja niinku, että niinku, oli miltei... Niinku, onko, onko se kuullut semmoisesta kuin The Black Tape Project? No, cool. kun, kun, tytöt niin kuin, teippaa vaan kroppaa, se ei enää niin bikinikään ole päällä, vaan että niin kuin, pelkästään niin kuin, mustalla teipillä vedetään niin kuin, taiteena niin, niin kriittiset kohdat tota, sitten, peittoon. Ja se näyttää siltä, että olisi niin kuin second skin, toi, toinen ihokerros. Niin, niin Sable muun muassa niin silloin niin teippasi vaan pelkät nännit ja tota, sitten yhdessä segmentissä, mikä oli attitude erailla, Tänä päivänä ei tulisi kyseeseenkään. Mutta tässä on myöskin ainakin mun mielestä ollut erittäin hyvä muutos siinä mielessä. Tämä mm. koko tämä BG erahan ja tämä tämmöinen niin kuin mm. nuoremmalle suunnattu, tähän on lähtö näistä poliittisista kytköksistä, mitä VVllä on. vw mm -hmm. pääomistaja Vince McMahonin vaimo ö, Linda McMahon, niin hän on nykyään ö, Trumpin hallituksen pienten liiketoimintojen ylläpitäjä. Jos mä sanoisin oikein tämän hänen mm -hmm. tittelinsä. Ja mm -hmm. tämähän lähti jo silloin kymmenen vuotta sitten juurikin, tämä mm -hmm. hänen kampanjansa ja sitten muutti myös tätä tuotetta. Ö, uskot sä, että tällaiset niin poliittiset kytkökset, koska myöskin Trumpillahan on ollut historiaa VV:ssä, mm -hmm. Näitä tapahtumia on järjestetty, Trumpin kiinteistössä ja Jupp. hän on myöskin saanut kehässä selkäänsä kertalleen niin uskotko sä, että tällainen niin republikaanien kytkös ja muutenkin tämä poliittisuus niin kuin sanelee juurikin sitä, että mitä VV on ja miten se koetaan, miten katsojat suhtautuu siihen, että no onko tämä nyt vähän tällaista politiikkaa, sitten, Ei, en, en, en usko, että porukka näkee sen tuon kiikarin kautta, mutta siis se on niin kuin totta, että siis Vince McMahon on hyviä ystäviä, erittäin hyviä ystäviä Donald Trumpin kanssa ja hei Donald Trumpin koko tuo niin kuin puhe Stikki, mitä se jätkä päästää mikrofoorista läpi. Se on niin wrestling-promo. Se Hillary vastaan trump kampis mikä nyt käytiin ennen kuin Trumpista tuli presidentti, niin se oli ikään kuin koko homma revitty ammattipainin käsikirjasta. Koko homma. Eli se, se oli niin ylilyötyä, että oksa pois. Ei, mulla, mulla oli hankaluksia siis oikeasti kredibiliteettiä niin kuin siinä niin kuin, sisällyttää siihen juttuun, että niin kuin siis siinä Hillarynkin ne niin kaikki ilmeet oli jotain semmoista, että se olisi enemmänkin jossain. Tuota Mental Institutionissa. Ja se, mikä myöskin on muuttunut, no sä juuri tästä Sablen, joka oli silloin 90-luvulla yksi näitä tunnettuja naispainoja, niin naisten asema on ainakin VV:ssä muuttunut todella paljon. On ja Mun mielestä ainakin varmaan monen muidenkin mielestä erittäin paljon, vaan hyvään suuntaan. Voisi sanoa, että tällä hetkellä VV on varmasti yksi suosituimpia ja tunnetuimpia painoja, on Beggy Lynch, mm. joka on noussut uh, tässä viimeisen parin kolmen vuoden aikana, kun VV on käynnistänyt omien sanojen mm. mukaan tällaisten naisten vallankumouksen, mm, mm. joka on sitten tarkoittanut sitä, että ö, naisille on annettu juurikin pääotteluita, heitä on nostettu näissä promoissa juurikin mm. kärkeen miesten ohitse ja nyt vähän spekuloidaan sitä, että kun on tuossa Wrestlemania, joka on vähän niin kuin tällainen vastine NFL Bowlille, mitä wrestlingissä on, niin on vähän spekulaatiota siitä, että tuleeko Wrestlemaniassa olemaan ensimmäistä kertaa ikinä naisten pääottelu, mm -hmm. joka ohittaisi kaiken tällaisen. Onko tämä ollut sun mielestä tällainen niin vallankumous, vai tuleeko VV tässä jäljessä? vai onko, Mikä on niin kuin naisten asema esimerkiksi suomalaisessa wrestlingissä? No suomalaisessa wrestlingissä niin vielä haetaan niin kuin sitä ikään kuin naisen, naisten skenee täällä, että niitä ei ole tarpeeksi. Niin siis naispuolisia painijoita vielä, että voisi puhuta niin kuin ihan skenestä. Uh, mutta siis muualla Euroopassa se on kovassa nousussa ja, ja nyt on niin kuin Suomessakin useita gimmoja niin, niin koulutuksessa. Mutta se mikä on taas tähän niin naisten vallankumoukseen vaikuttanut, niin totta kai siis tämä poli, poliittinen paine, niin, tot, niin jos katsot pelkää Hollywoodia, että miehistä on tehty täysiä nössöjä, niin ylipäätään niin sankareinakin, että ne on niin miltei tämmöisiä niin pikkupoikia, jotka anelee niin lupaa, että voinko mä edes olla. Kun taas naisista on tehty hirveän vahvoja tämmöisiä Tomb Raider -johtajia, niin päällepäsmäröitä.- Pä pä päsmäreitä. Mutta anyway, siis se, että niinku, siis tämähän koko ajan bleedaa niinku, muuhun yhteiskuntaan, tämä niinku social pressure. Ja tota, myös VVS niinku, se on niinku, huomattu siinä. Me eletään sitä aikakautta, että niinku, naiset on, niinku, ne on ottamassa sitä, sitä niinku, johtaja ja ne kovasti, niinku, hakee sitä 50-50-jakoa ja niin poispäin. Mutta mä veikkaan, että niinku, se mikä on, niin, että kun sä puhuit, että niinku, niitä on... Niin kuin Becky Lynchin tyyppisiä painijoita, mutta tämmöisiä tosi hyviä naisten painijoita, vaikka WWEssä, niin puhutaan niinku sitä upper echelon, upper tier, niitä ei ole oikeasti monta. Ronda Rousey on aika helvetin hyvä. Entinen ja, UFC. Joo, kyllä. Becky Lynch on aika helvetin hyvä. Charlotte Flair on aika helvetin hyvä. Asuka, jonka mä tunnen ihan, siis me oltiin siis samassa promotiossa pitkän aikaa Japanissa, niin, niin, niin erittäin hyvä. Shayna Baszler erittäin hyvä ja NXTssä on niin useita hyviä naispainijoita, mutta siis on siellä se muu rosteri WWEssä on aika keskivertaista. Ei, ei ne ole niin kaikki niin todella niin ässiä, ne on, ne on aika slopeja. Pretty sloppy. Paikka paikotelle. Ja, ja siis, että se projektointi, kuinka projektoidaan, että nämä on niin superstaroja ja niin poispäin, niin kuin me tiedetään, perception becomes reality. Niin, niin se, että jos mainostetaan tietyin sloganein ja sanoin, niin ihmiset mieltää sitten asian olevan näin. Mutta ei se oikeasti, jos ajatellaan kriittisellä silmällä, ei ne ole yhtä vahvoja kaikki todellakaan. Että siinä on tietty osio siitä Naispainia joukosta WWS, jotka ovat todella hyviä, ketkä voi, voisivat, voisivat uh, main tai Mutta ei todellakaan koko se naisten liike. Mä uskon, että tämä sama pätee kuitenkin myös ihan yhtä lailla miehiin. Ei. Joo, mutta ei, tuossa no, ei tossa määrin. No siinä on ehkä se, myöskin se määräero, koska mä uskon, että miehän VVS kuitenkin on myös enemmän ja siitä pystyy ehkä vähän laskemaan sitä diversiteettiä, että kuinka paljon on naisia VS, kuinka paljon on miehiä. Ei, mutta mä, mä, puhun nyt tekijämiehenä ihan siinä, kun mä oon ollut coachi kuudessa eri maassa esimerkiksi, niin mä oon nähnyt sitä, että kun tota, äh, kuinka skarppi, englanniksi on semmoinen sanottu kuin in pocket, kun joku on tosi tight, niin se on in pocket, niin, niin kuinka hyvin ä, tyypit vetää siis tekniikkaa ja koko se presentaatio alusta loppuun, mitä ollakaan, niiden gimikki, niiden ajoitus, niiden tota, siis, se, se ajo, niin siis koko helahoito, niin se on käytännössä, mä, mä puhun niin kuin yleisesti ottaen, että siis miehillä on Useimmiten skarpimpi ote siihen niin kuin ihan luontaisesti tarttua, kun se on niin kuin fyysinen tämmöinen, niin kuin kamppailumielinen maailma kuitenkin. Niin miehillä on niin kuin, they have natural aptitude like that leans in that direction. Ja, eli tota, siinä mielessä niin ei, tämä ei mikään dissaus, tämä vaan huomautus, että näin on asia. Että, niin kuin, there is a difference between the sexes. On, on olemassa. Se on vaan, niin kuin, että me ollaan biologisesti rakennettu eri tavalla. Mä uskon, että tämä on sellainen asia, joka kuitenkin vielä kehittyy tässä Juh. vuosien aikana. Juh. Ja sitten saadaan sekä mies että naiset, että kaikista muistakin niin kuin loistavia main eventtereita. Mm -hmm. Yksi tällainen pieni takapakki, mikä VVL on ollut, Jyrki tähän naisten vallankumoukseen liittyen, on ollut heidän sopimuksensa Saudi-Arabian kanssa. Mm -hmm. Ja VV siis solmi tällaisen kymmenvuotisen sopimuksen Saudi-Arabian kanssa, arvoltaan arviolta siellä jossain, mitä nyt on heitelty internetissä, 4-500 miljoonaa. Hirveä summa. Ja erittäin iso summa rahaa. Jonka vastineeksi Saudi-Arabiassa VVN tulisi toteuttaa pari kertaa vuodessa näitä tapahtumia, joita sitten myöskin näytetään streamenä tällä networkin kautta. Ja se, mikä tässä nyt on aiheuttanut sitten tietysti sen lisäksi, että kun ollaan Saudi-Arabiassa, niin naiset eivät saa siellä esiintyä. Mm -hmm. Edellisen kerran tällainen saudi arabia tapahtuma järjestettiin viime marraskuussa, joka oli vain kuukausi sen jälkeen, kun toimittaja Jamal Khashog murhattiin Saudi-Arabiassa. Ja VVhän silloin ei vetäytynyt pois, vaan he päättivät, että he nyt järjestävät tämän tapahtuman kuitenkin. Ja samaan aikaan monet muut jenkkimediathan vetäytyi sieltä pois. Ja, mikä, ja se jännä juttu siinä koko pay-per-viewssa oli, kun se nimi oli The Crown Jewel. Kun se pay-per-view pidettiin, ne ei maininnut halaistullakaan sanalla saudi Arabia. Joo, se poistettiin sieltä kyllä kaikesta niin promomateriaaleista Ähä. ja sitä spekuloitiin, että järjestetäänkö se Briteistä tai muualla. Joo, jo, jo. Mutta se tapahtui siellä kuitenkin ja pidettiin sopimuksesta kiinni. Mm -hmm. uh -huh. Uskotko sä näin tai oletko sä kuullut tai nähnyt näin niin kuin, äh, alan sisäpiiriläisenä Starbucks sitä, että äh, onko tämä vaikuttanut jotenkin painioiden tällaisiin omiin mieltymyksiin just olla VVS, koska moni painhan kieltäytyi silloin, että he eivät tule esiintymään tässä mm. tapahtumassa. Onko se ollut sitten vaikuttaa, tai muutenkin poliittiset agendat, voivatko ne vaikuttaa siihen, että lähdetään toisiin promootioihin tai siirrytään sinne MMA-pariin? Mä uskon, että niin kuin siis, uh, Jim Ross, entinen VVE-juontaja, tai siis kommentaattori, sanoi sen parhaiten, että, että kun joku lähtee painiliitosta, kuten VVEstä, VEC, it always boils down to one of the two C's, cash or creative. Eli joko tyytymätön siihen niin profilointiin, jota, jossa, jossa, valossa sinut esitetään. Muun muassa mä kuulu, että kun Dean Ambrose nyt ei uusi hänen vv kontrahtiaan WrestleMania jälkeen, hän lähtee VV:stä, että se on just tämä creative-osio, joka häntä häiritsee, että hän ei tykkää siitä, kuinka häntä on profiloitu ja, ja se imago, joka on hänelle annettu. Toinen totta kai, että jos olet tyytymätön siihen palkkaustasoon, että katsot, että, niin tämä on, että olen arvokkaampi kuin mitä mulle maksetaan oikeasti, niin silloin saattaa olla myös se, että niin kuin on lähdön aika. Ja mä uskon, että niin ei, ei nämä poliittiset asiat niin hirveästi niin kuin siis loppukädessä paina. En voi sitten puhua muiden puolesta, mutta en usko kuitenkaan, niin kuin mikä mun niin kuin sormituntuma tässä hommassa on, että se olisi se ratkaiseva tekijä. Palataan vielä näin lopuksi tuolta Jenkeistä takaisin Suomeen. Mun täytyy kysyä nyt kaikkeen, jotka tuonne perjantaina Slam Megalongin on tulossa, niin täytyy heidän poistaan kysyä, nimittäin Chris Jericho oli tehnyt tällaisen pienen mm -hmm. promopätkän ja Chris Jerichohan on hän on vähän tällainen niin vapaa-painille sama kuin mitä ää, vaikka Larry Bird tai Shaq tai kuka muu voisi olla NBA:lle, eli todella iso merkittävä ja ä, arvostettu tekijä. Mm -hmm. ja tästä on tietysti vähän heräsi spekulaatioita, että no, onko Chris Jericho kenties tulossa Suomeen perjantaina. Siinä nähtäväksi. No, se nähdään. Kerro Starbuck vielä ihan omin sanoin, että missä pitää olla perjantaina ja minkä takia? 20.3. perjantaina ovet kello 18. Tapahtuma alkaa 18.30, loppuu 21 reikä, reikä Eli lippuja saatavilla vielä Ticketmasterin kautta. 25 euroa normilippu, 45 euroa silverlippu, joka on yläparvi ja pientä purtavaa. Ja sitten ringside-lippu 65, johon kuuluu catering ihan mukaan. Ja pitäisi tulla paikalla Slam Wrestling Finland Mega Launchin siksi, että hienompaa, brameempaa, upeampaa elämystä toimintaviihteen alalla teette ikinä näkemään missään muualla.